Olen Outi, 42-vuotias Harjavallasta. Käyn toimintakeskuksessa 4 kertaa viikossa. Harrastan uintia. Olen sosiaalinen, rehellinen, luotettava, huumoritajuinen. Minuun on helppo tutustua. Minulla on ADHD, lievä kehitysvamma. Tulen kaikkien kanssa toimeen. Olen rauhallinen, mukava, sosiaalinen. Tykkään kaikenlaisista peleistä, haasteista. Kavereiden kanssa tulee juteltua sosiaalisessa mediassa ja sitten mä tykkään ihan kesästä ja kaikesta luonnosta ja tykkään viihdyn rauhallisesta paikoista ja tykkään olla kaikkien kanssa tekemisissä, on sosiaalinen ja hyvän huumorintaju mulla on. Mä tutustun helposti ja innostun helposti, mä oon puhelias ja tämmönen, että mä kunnioitan ihmisiä. Itse on kauheasti luotettava, rehellinen ja en paljon mitään keksi, että mikä musta saisi on kyllä herkkä, mut innostun asioista ja otan toiset huomioon ja tykkään käydä uimassa, se on mun lempiharrastus. Ja minulla on kavereita tällä hetkellä ympäri Suomea sosiaalisessa mediassa, että sitten täällä Harjavallassa. Että tässä oli mun esittely tähän. Katsotaan.